No niin, morjesta taas ja tehdään vihjeitä Vermoon jackpottikierrokselle ja 28.10. keskiviikolle ja lähdetään katsomaan, että miltä tämä kierros sitten näyttää. Että ensimmäinen kohde, ykkönen Velvet Girl, kakkonen Rapido Streamline, ne on mun mielestä ne tällähän kaksi kovinta ja hyvillä paikoilla. No joo, no varmaan just nämä hevoset tulee kerää eniten sitä peliä, mutta mun mielestä ne on niin haavoittuvaisia, että Velvetköillä voi olla, tietenkin se on paljon laukkaa taas, mutta viimeksi oli tietenkin varman näköinen, mutta toki laukkaa aina vähän voi sillä pelotella. Mutta Rapid Stream on tosi hyvä johtoarinalta viimeksi. Musta tuntuu, että siitä menee ulkopuolta sitä ulite. Mm. Ja sitten sen juoksu menee taas, että ei kiesikö taas se johtoarinnalle. Mun mielestä pääsee Velvetköillistä kiitoksen ohite, mutta mun mielestä joku menee ulkoa sitä Blendi on rähtee yli. Joo, Blendi on rähtee tosi kovaa liikkeelle. Tosi mielenkiintoinen nähdä, että miten tässä paikat sitten jakaantuu, mutta ainakin Rapido Stream näytti viimeksi, että ainakin menee johtovarinnalla tosi hyvin suorittaa siitä ja todennäköisesti varmaan tulee siitä juoksemaan, että sitten sen jälkeen kuitenkin ehkä mulla on oma ajokki, vitonen Thrillerman, niin lähdettiin reippaasti liikkeelle, päästiin Rapido Streamlinein perään, mutta ei pysytty millään siinä, että varmaan todennäköisesti lähdetään rauhassa liikkeelle ja koitetaan sitten loppuun säästää kaikki palit sitten. Jyväskylässä hevonen suoritti tosi hienosti, että tietenkin lähtö on paljon kovempi mitä siellä oli. Että tietenkin sitten Sands Pepperi on hyvä kuntoinen hevonen ja hyvällä paikalla. Mutta kyllä mun mielestä Rapido Dreamer niin teki muuhun ainakin vaikutuksen viimeksi ja pääsi siihen johtovarinnalle ja todennäköisesti pääsee pääsee nyt keskiviikkonakin pääsee johtovarinnalle, niin se on mun ykkösuosikin kyllä tähän lähtöön. No joo, että sitten oma jakki Fotomani tarvitsi tosi tarkan juoksun ja ehkä me tavoitellaan sijoja 3-5 siellä välillä, jos juoksu menee ihan nappiin. Et siinä löytyy hyvä pätkä, jos vaan kaikki menisi ihan nappiin, mutta en tiedä, miten juoksu onnistuu. Osta sitten pienellä. Yes. Sitten mennään toiseen kohteeseen ja mä heittäisin tähän ainakin itse Veli-Pekka Toivanen, Pasi J. Rytkönen, kaksikko, että niillä on hevoset mennyt tosi hyvin nyt, että Thomas von Bentsi lähtee hyvin liikkeelle, voitti pääsi toiseen pariin ulos viimeksi Kouvolassa ja voitti kyllä sitä ihan suhteellisen helposti, että mun mielestä se tulee juokseen tällähän varmaan keulasta, että ykkönen Zomba lähtee hyvin liikkeelle, mutta varmaan kuitenkin ajetaan selästä sitten, että tämmönen mulla on kutina, että tietenkin Iika ajoi numero 7 Rouvis Possi on ihan hyvä hevonen ja tosiaan näytti sen, että kun voitti vieläkin kuitenkin se on kova juttu voittaa 2000 raata voittaa Vermossa, niin mun mielestä sitä ei saa millään jättää kyllä pois peleistä kanssa. No joo, just nämä hevoset Thomas von Bentsen varsinkin, niin se oli hyvä, teki hyvän kirin tuolla Kouvolassa, että se varmaan ihan ensimmäisenä mukaan ja Rabiliikavarsa Krenifäni mun mielestä oli ihan asiallinen viimeksi, että tämä tuli hyvin maaliin asti, että jos vaan juoksulla onnistui, niin mun mielestä siellä löytyi hyvä pätkä tuossa luvussa. Kutonen Super voitti Vermon lähellä ja sillä meni kyllä juoksu tosi nätisti siinä, että oli kolmas sisällä ja johtavan taakse siitä ja pääsi tulemaan, mutta voitti kyllä, näytti ainakin siltä, että jäi paljon voimia. Mä itse siinä olin kolmas ja näytti ainakin, että oli tosi paljon voimia maalissa, että jos se saa oikein nätin juoksun, niin sitä ei saa unohtaa. Ja huonolta paikalta Keipille Santtiin jaksaa mennä tosi hyvin, mutta mun mielestä paikka vie tänään vie suurimmat mahdollisuudet. Niin, just varmaan siellä juoksu menee liian vaikeaksi sen kannalta, että se pitäisi päästä jossakin vaiheessa ajaa eteenpäin ja johtaa rinnan vaikka. Kyllä. Että Zomba semmonen ylärihaku saa nätin juoksun tosta, niin mun mielestä Zomba on semmonen, mikä voisi yllättää ja superiöristen toinen ylärihaku. Ja sitten kolmas kohde ja mun mielestä tästä tulee aika mielenkiintoinen kiihdytys, että ykkönen Jamieson mun mielestä saattaa olla pikkusen ehkä sitä ykkösraalta, niin ainakin on näyttänyt, että puskee pikkusen ulospäin. Et mä en tiedä, että onko se sitten kaikista paras lähtöpaikka sitten Jamieson, että muuten tosiaan hevonen lähtee tosi kovaa liikkeelle. Ei ole ihan onnistunut sillä tasolla, mitä nähtiin, tai parhaita juoksuja. Mutta aina on mielenkiintoinen nähdä, kun Jamieson on tykännyt vetää tosiaan keulassa tosi kovaa. Mutta ainakin kakkonen Maikas Naitron Exter, kolmonen lähtee tosi kovaa liikkeelle. Et mun mielestä jompikumpi menee sitä ohi, kyllä tässä lähti kiityksessä. No just näin, mä mietin kanssa, että Jamieson ei pääse ihan ekolaskelle niin kovaa sisärata liikkeelle. Että
pystyisi puolustamaan, mutta ainakin mun mielestä just Michael Knight Rakesin lähtee sen verran kovaa, että ne pääsisi sitä ohite ja sitä kautta voisi Jamesonin juoksu mennä vaikeaksi. Et, sen jälkeen kyllä mä tykkäsin Fakir Victory, tein hyviä juoksuja, nyt tuli parin vuoden tauolta palas tuota Lahteen ja oli ihan hyvä siellä, että silloin riittää kyllä luokkaa, jos vaan toi Pascal ei pysy oikein. Kyllä joo, tosiaan, että varmaan just parantaa todennäköisesti varmasti tota, nyt tähän saan vähän kuitenkin tuohon alle ja näin. Ja nyt sitten kutonen Mondegreen, silläkin olen maininnut sen muutaman kerran ja se on just semmoinen tarkan juoksuhevonen, mutta jaksaa tosi hyvin mennä. Että niin kuin näki Jokimaa tekee tähtiä karsinnassa, niin sai semmoinen nätin juoksu, että jaksaa tulla maaliin asti hyvin. Että jos se tosiaan tulee semmoinen kova vauhtinen juoksu, että ykkönen Jameson saisikin piettyä jotenkin ne keulat, niin tässä tosiaan mennään tosi kovaa sitten. Että sitten varmaan kannattaa vähän tsekkailla kuitenkin sitten Kasi ja Rivecrowd jaksaa mennä hyvin ja Made in Shade ja sitten siihen mukaan. Ja mä en tiedä mitä toi Kerpanokki saa, jos sä viimeksi, että onko siinä mitään hyvältä paikalta kuitenkin nyt. No pääsee. Paikka on hyvä, mutta hevonen oli vähän tasapaksu Turussa, että toivotaan, että se tai varmaan parantaisi, että Olli ajaa sitä nytten, että jos se parantaisi, niin totta kai se riittää luokka kyllä, mutta en tiedä oliko se, että just niin toi muuten perässä, että se ei sen takia olisi viittinyt mennä sitten, mutta vähän jotenkin oli tasapaksu siellä, että ehkä vaikea uskoa, että tuolta voittaa. Olli on saanut uusia kujeita Venäjältä, niin sitä en tiedä kuinka kova kuski sitä nyt sitten tulee takaisin. Sitten mennään neljänteen kohteeseen ja todennäköisesti varmaan tämä vitonen Desmond Poco, että oli tosi hieno Mikkelissä ja lähtöpaikkakin on mun mielestä ihan hyvä tähän lähteä, se lähtee hyvin liikkeelle. Tietenkin mulla itsellä on Raskal Z tietenkin hyvä juoksu. Se sai hyvä juoksu viimeisessä, tuli maaliin tosi kovaa, että ei, mun mielestä ei paljon hävinnyt voittaa. Mulla on sellainen, mua on aina pitkä aikaa kiinnostunut tämä kolmonen Kallumi, että milloin se taas on semmoinen kuin se oli silloin parhaillaan, että jotenkin se oli niin hieno siihen yhteen väliin, mutta se ei ole ihan ei ole löytänyt itteensä, että ja tahto on tosiaan kovaa, että kymppi Agnese oli Jokimaa tekee tähtiä finaalissakin hyvää, että kuitenkin teki pitkän kirjan sitä kolmatta ja tsemppas kuitenkin tosi hyvin maaliin asti, että ei sitä saa millään unohtaa tässä lähdössä. Joo, mä ottaisin vielä Right of Wayta mukaan, jos vaan juoksu jollakin tapaa on, niin se on kyllä ollut nyt pitkä aikaa ja tosi hyvä se vireessä, että lähtöpaikka on vaikea, että jos sieltä vaan pitäisi olla juoksua. Mutta ei kyllä saa sitä juoksua mun mielestä, kyllä on vaikeaa, kun Destin on kuitenkin juoksee eikä varmaan kärje sitten, niin kyllä on Right of Wayta tulee pian. No, Right of Wayta rinnalla. Niin, en tiedä. Vaikea sanoa. Franske oli sunnuntaina Lahdessa hyvä toinen, kuitenkin teki hyvän ajan kuraraalla, että tavallaan jos hakee jotain kaksi eri perjantai vastaavaa, niin Franske kannattaa ottaa mukaan. Se oli ihan positiivinen. Kyllä. Sitten mennään viienteen kohteeseen ja enintään 65 000 ne Suomen hevoset ja tässä on tosi juoksijoita Suomen hevosia, että mielenkiintoinen nähdä, että nelonen V-tuuli palaa paussilta, parin kokoinen paussilta ja se on mun tosi mielenkiintoinen, vitonen Kostelo totta kai mukaan peleihin, mutta ei Kostelo ihan jotenkin mulle, että se ei ole ihan parhaassa terässä kuitenkaan vielä, että varmaan koko ajan se tulee sitä parhaassa terää kohti, mutta ei ihan kuitenkaan vielä ja no 7 IP-legenda mulla on ykkösevonen kyllä, se joo. Lähtee kovaa liikkeelle ja näin. Ja just jos IP-legenda pääsi ohi, Kostelossa kiihdytyksen, niin pystyisikö sitten paljon saamaan lähteä varmaan aika kovaa sitä auton takaa. Et jos se on esimerkiksi keulassa, niin pystyy kyllä rantamaan keulaa pois, se on, niin välillä on tosi paineessa, että on sillä pystynyt antamaan kuitenkin keulaa pois. Tosi hieno Montessa. Vaikka kävi vähän kaffeella siinä välissä, niin se oli kyllä hienoa, että se hoiti kuitenkin homma ja teki tosi hieno Montteajan kyllä siihen, että mielenkiintoinen nähdä, että jos sillä olisi se niin sanottu pöljäpäivä, niin se voi kyllä vaikka voittaa tämmöisenkin lähettää. Että mitä sen jälkeen sitten vetää, jos... Mä ajattelin, tykkäsin ihan jos... Kun näkee noita kengitystietoja ja kärryinfoja, niin Teijas on ollut tosi hieno silloin, kun on ollut jenkkikärryt ja kaikki pois. Ykkönen rata, huippupaikka. Ja se on mun mielestä tosi kovia lopetuksia. Kyllä. Oma jokki B-tuuma, tosi positiivinen viimeksi Helsingissä.
tuli pitkän kirin hyvin maaliin asti ja juoksu meni tosi vaikeaksi, mutta se, se oli kyllä positiivinen siellä, että jos vaan semmoinen jatkaa samaa mallia ja parantaa, niin kyllä silti voi vähän jotain ottaa. Mulla itsellä 8 setelit sottiin siinä koskaan ajanut, mutta ihan mielenkiintoisen näköinen. Ja sen verran olin Kukkosen Tapion puheella viime keskiviikkona Vermossa, että ainakin sanoi, että kunnon pitäisi olla tosi hyvä, että Okkolin olisi sanonut, että olisi Mikkelissä voinut vaikka voittaa ilman sitten laukkaa, mutta kasirata on tosi hankala ja lähtö on tosiaan kiven kova, niin vaikea tulla voittaa. Ja Kupori on joskus lähdenyt Lahdessa, että minkälainen sitten palaa pitkältä paussilta. Juuri Seinällä sen jälkeen vielä yhdellähän, mutta vaikea uskoa, että näitä kovia vastaan vielä ehkä, mutta totta kai tosi kova luokkana hevonen, että toivotaan, että Kupori taas nousee sieltä ja pääsee näyttämään koko kapasiteettinsa sitten jatkossa. Sitten mennään 6. kohteeseen ja mun mielestä totta kai ykköshevonen 7 Tomorrowland. No joo, se oli tosi hyvä, tosi hyvä pitkällä matkalla, että ja nyt matkakin on yksi 200, että mailla ei olisi voinut tuota sitä sanoa tietenkään suosiksi, mutta 200 riittää mun mielestä siihen, että se on tosi lähellä tässä. Mutta mulla on mun mielestä mielenkiintoisen homma tässä on se, että miten tämä lähtökiitys nyt menee sitten, että Piiperillä yritettiin ajaa Helsingissä keulasta, mutta se vähän kuihtui sitten siihen 07 avaukseen sitten ja jäi vähän nakeliin. Ei vähän pussia, ei päässyt näyttämään sit ihan koko osaamistaan siinä lähdössä, mutta tuli kuitenkin yllättävän maaliin siinä kuitenkin, että jotenkin että olisi kiva nähdä, että mä veikkaan, että sitä todennäköisesti kyllä ainakin taas yritetään ajaa keulasta, mutta 8-klassikseen, että päät kuitenkin lähtee tosi kovaa liikkeelle ja että taas on niinku Teivainen ja E.P. Mäkinen on taas vastakkainen siinä, että mielenkiintoinen nähdä, että kumpi tällä kertaa sitten kumpi ajaa sitten sitä keulasta, että itse veikkaan sitä Piiperillä, kun ajetaankin just, jos sinne pääsee, mutta tosi vaikea sanoa, että Rainbow Jetti lähti tosi kovaa liikkeelle, teki hyvän suorituksen siinä, siinä volttilähdössä, että sitä ei voi moittaa kyllä mitään tavalla. No joo, just Rainbow Jetti oli tosi positiivinen viimeisenä, että kovassa lähdössä tuli maali asti tosi hyvin ja että sitä voi ottaa mukaan sieltä, että tietenkin Tomorrowland ihan joskus ottanut niitä laukkoja tuossa lähtöauton kiitoksen. Onko se ottanut heti kiitokseen vai sen jälkeen, että mä muistan ihan tarkalleen, mutta niin. Että siinä on kaksi tosi kovaa lähtiä ja molemmilla puolilla. Että ja molemmat yrittää lähteä niin, tosi kovaa, että se laukkariski voi olla siinä kovaakin. Niin, sillä voi vähän katsoa siihen. Molemmat lataa, kutonen ja kasi lataa siitä niin kuin molemmilta puolilta, niin tosi hauska nähdä, että miten mutta eiköhän Moilonen sen selvitä kuitenkin. Ja sitten itse ajoin viimeksi 10 Breedlovea, niin teki hyvän suorituksen, tietenkin saatiin nappireissu. Nappireissu johtavan takana, mutta jos tässä oikein hurjastellaan niin ja Tomorrowland sattuisi vaikka laukkaamaan, niin totta kai sitten 10 Breedlove mukaan ilman muuta. Että totta kai. Ja Ortelpaa Postikin mun mielestä positiivisen juoksun, vaikka se olikin se vauhti oli kova siinä kärjessä ja sai juosta sieltä hännillä, mutta kuitenkin 4. Se ei ole mikään mun mielestä takaa ollut ihan niin hyvä. Se on ollut tarkalla juoksulla lähellä kärkeä, että kun se on lähtenyt hyvin liikkeelle, niin se on hyvä juoksu, niin se on siitä ollut yleensä parhaimmillaan, mutta se tuli ulkokirja tosi hyvin maaliasta. Kyllä. Mutta eiköhän ollut tässä nyt ja kaikille peli onnea keskiviikolle ja koittakaa pärjätä pelissä.